Okei, eli moro YouTube, Vods tässä ja tässä on mun kavereita. Eli me ollaan nyt aloittamassa tällaista uutta kanavaa. Sen nimi on Official YouTuber, eli minä. Ja älkää ihmetelkö, jos tää humisee kun mä puhun tähän mikkiin. Ja eli no, me nyt vähän esitellään tätä Grovia ja tätä meidän maata. Eli tää on meidän YouTube-maa. Me esitellään tätä vähän tarkemmin. Ja voitte tulla käymään täällä milloin vaan. Ja sitten nämä viereiset huoneet, mitä tuossa näette, niin on niinku sitä faneja varten. Että sieltä kuuluu musiikkia ja kaikkea tällaista. Ja niin, että ei nyt niinku muuten mitään. Ja no, kai ne se tästä jatketaan ja me nyt lähdetään vähän säätää jotakin tähän, että mä puhun tässä samalla ja no, niin jos huomaatte, että tässä on Dinomiehen tämä paikka, niin kuin näette, niin mä sen takia sitä matkin, koska minun mielestä se on niinku hieno. Ei sillä, että mä vaan haluan matkia, että ei helvetti, toi on hieno ja mä varastan sitä Dinomieheltä. No, mä rakastan tätä näin ja mä oon yrittänyt tehdä tästä niinku hyvää ja näin, että eli niinku me lähdetään nyt vähän näyttämään tätä maata ja te ette pääse sisälle. Ymmärtäispä ne. No joo, hyvä, toi tajus ainakin tulla. Joo. Eli joo. Ja sitten niinku, eli tossa toi Flixer 2 R:llä, niin se on mun pikkuveli. Sitten Zekosus, sekin on mun pikkuveli. Ja Quenson on kans mun se on mun pikkusisko. Eli meillä on tavallaan tämmönen niin sanottu joku tämmönen siskos juttu. Eli me laitetaan nää nyt kiinni, koska me esitellään tätä tubemaata. Eli siis, tää on semmonen paikka, mihin mä en pullaa ketä vaan. Mutta tässä tapauksessa tietenkin mä pullaan nää meidän, tai nää mun kaverit. Eli siis tätä vielä tuunataan, tai no tuunataan kun muokataan, ja eli tänne mä voin joskus, se on tosi harvoin, jos mä sanon joskus, niin se on yleensä tosi harvoin, kun mä päästän tänne jonkun. Eli no, mitäs tässä nyt vielä, niin no sen verran vaan ajattelin sanoa, että eli tää on niinku tämmönen meidän tubemaa ja ei sen puoleen mitään niinku muuta, mutta mä nyt laitan tähän tällaista uutta takataustaa, tai tätä wallia. Joo. Ja jos teillä on jotakin asiaa, niin laittakaa tonne kommentteihin tai jotakin toivomuksia jostakin videoista, niin mä voin sitten niinku kokeilla niinku pitää ne mun lupaukset, tai ne mun lupaukset, kun se mitä te toivotte, niin mä voisin ruveta tekemään sitä. Että se mitä te toivotte, mä voin rakentaa tänne, koska tää on suurimmaksi osaksi vielä niinku tää ei ole niinku valmis maa suoraan sanottuna. Paitsi että tietenkin tätä kohtaa, mitä me nyt ollaan tässä tehty ja näin, että joo. Eli siis sanokaa jotain tubelle. Joo, eli siis, no mä vähän nyt esittelen näitä mun storekamoja. Joo, sieltä tulee kommenttia. Joo, totta. Joo, eli tää on meidän ensimmäinen video, että mä toivon, että te katsotte tätä ja no, miten nyt tässä, mitä tässä muuta mitäs tässä nyt muuta ja nyt se on vielä se 2 päivää on vielä se vitsin karnivaali, että joo. Eli niinku no mä oon vaan ajatellut sen sanoa, että toivon, että te
katsotte näitä videoita, että vähän kikkaillaan tyyppejä. Ja sitten jos te ette tykkää mun videoista, niin kertokaa kommenteissa, mikä on niissä huonoa. Okei, eli mä nyt esittelen vähän teille tätä maata. Eli tässä on fanihuone. Eli tänne mä sitten pullaan, kun on jotakin erikoisia eventtejä tai jotakin muuta. Täällä on toinen, niin kuin mä sanoin, toisella puolella on toinen. Vähän meinaa lagaa. Vähän lagi. No joo, mutta eihän se haittaa. Eli täällä ei kuulu musiikkia, voi nenä, me pudottiin. Joo, eli sitten tässä on tämmönen ovi. Niin, tänne mä en päässyt ketä vaan, eli tää on tämmönen pinkkihuone. Ja tänne mä oon ajatellut tehdä jonkun... No, mitäs mä nyt tänne tekisin? Tää on tämmönen huone vaan, ja joskus saatan jopa dropata tänne jonkun asian vaan niinku... Näin, ja sitten joku tulee ja hakee sen. No jee, mä voitin yhden tällaisen vitun pennaatin, mikä vittu nyt onkaan. Ja siis... No en mä nyt mitäs muuta tässä nyt vielä ois. Ja niin, no mä ajattelin teille näyttää ton vitsin... Niin ja kyllähän mulla tulee nyt tällaisia muitakin videoita, sellaisia mitä te toivotte tulee, niin... No voi hemmetti, kun vaikea on päästä tonne. Eli toivotte vaan nyt mitä haluatte. Siis tännehän voi tulla... No tämähän on melkein yli puoliksi melkein tyhjä maa. Mä en meinaa millään päästä tuonne ylös. Ja muistakaa se, niin kuin Tedinomies sanoi, että pelaaminen pitää olla kivaa. Se ei saa olla sellaista, että sä oot tehnyt tarkat säännöt. Eli täällä on tämmönen huone, ettei ole mikään spessuhuone, mutta... Niin ja sitten tulee tällaisia kaikkia 10 subin spessuvideoita ja kaikki tällaisia. Ja mä oon ajatellut niin, että te niinku tulisitte katsoa näitä, mitä enemmän subaa ja sitä parempi niinku on. Ja lähdetäänpäs nyt vaikka mun toiseen farmimaahan, mikä ei ole nyt mikään hirveä siisti, että no, mitäs sen nyt vois sanoa. Eli täällä on tämmöstä. Et mä oon myymässä tätä, mutta en ihan vielä. Et mä otan täältä ensin, no en mä nyt kaikkea tarvittavaa ota, mutta no kaikkea mitä on niinku tarpeellista. No tässä on niinku tää Hellbreak-alue, joka on kyllä vaikea tehdä sen jälkeen kun mä oon myynyt tämän maan, mutta... Niin ja sitten, mä aion tehdä ihan mitä vaan videoita mitä te haluatte. Että mulle käy mikä vaan. Ja niinku... En mä sitä sano, että teidän pitää koko ajan tulla tänne kattoo. Eli tää on mun YouTube-huone. Ja lukekaa kaikki VIP-tyypit pääsevät vihdoihin omaankin. Eli mulla on kavereita. Ja mä ajattelin seuraavaa videota sillä tavalla, että mä laittaisin SVn, että mä kerään siihen. Tai no kerää kun saa sellaisen. Niin ajattelin niinku, että... no mä en osaa selittää. Tää on taas semmonen juttu, että ensimmäinen video, niin mä en osaa selittää ikinä yhtään mitään. Missä ne kaikki on? Lol. Joo, niin... No siellä tuli sekoisus. Missähän on vielä toi... Flixer? Lol. Eli siis pelaamisen pitää olla hauskaa. Tedinomies on sanonut sen aina. Ja siis mä oikeesti niinku tykkään Tedinomiehen tyylistä. Niinku mä en halua sitä niinku matkia. Mutta siis on niitä paljon kaikkea, mitä mä niinku haluaisin kopioida siltä. Tai no ei nyt kaikkea, mitä mä haluan kopioida. Mutta esimerkiksi se Donate-hommakin, mikä silloin, niin semmosenkin mä haluan. Eli tulkaa donaamaan. Tulkaa donaamaan. Eli niinku näette, täällä on noita displayblockseja. Esim. Tuolla vitsin noissa, sanon nyt. Taas mä en saa päähän. Noissa fanihuoneissa. Niin kato, sinne voitte tulla vaan donaamaan tai tonne alhaalla, niin kuin näette. Että semmoista. No niin, sieltä tuli the best is world. Lol.
ty. Ja jos haluatte kysyä noista lyhenteistä, vaikka, no mitä siitä nyt kysyisin, mutta ty tarkoittaa thank you. Sitten muuten, jos joku tietää, niin laittakaa chattiin, mitä tarkoittaa NVM. Mua kiinnostaisi se tietää, koska mä en ole saanut sitä vielä selville. Joo. Eli siis, joo niin, no kyllä mä tänne tulee giveawayta ja ihan kaikkea tulee, että kaikkea mitä te toivotte. Kaikki on tervetullut ja kiitos nyt tästä videosta ja se on moro.